Seuraavana on vuorossa taukoliikuntaa. No niin, eli me haluttaisiin, että kaikki nousisi seisomaan täältä ensiksi. Ja sitten kun kaikki on noussut seisomaan, niin veetään täysillä sutsi satsi satsaa. Sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa, sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa. Peukalot pystyyn, kyynärpäät taa. Sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa, sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa. Peukalot pystyyn, kyynärpäät taa, polvet yhteen. Sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa, sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa. Peukalot pystyyn, kyynärpäät taa, polvet yhteen, peppu pystyyn. Sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa, sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa. Peukalot pystyyn, kyynärpäät taa, polvet yhteen, peppu pystyyn, leuka eteen. Hei! Sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa. Sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa. Peukalot pystyyn, kyynärpäät taa. Polvet yhteen, peppu pystyyn, leuka eteen, kieli ulos. Hei! Sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa. Sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa. Sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa, sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa. Hyvin olitte mukana ja kiitos kaikille.